No niin, Salom taas ja uutta videota pukkaa nyt ja sitten heti peräjälkeen. Ja se sitten huomenna varmaan tämän toisen videon nyt sitten, kun aihe on taas ihan eri. Ja mä aloitan nyt tästä lukemalla tämän kohdan täältä Psalmi 68, 12-13. Eli tässä on tämmönen sana. Herra antaa sanoman, suuri on ilosanoman saattajatarten joukko. Sotajoukkojen kuninkaat pakenevat ja perheen emäntä jakaa saaliin. Eli suuri on ilosanoman saattajatarten joukko. Tämä puhuu naisarmeijan noususta. Ja Jumala on puhunut tästä mulle jo paljon aikaisemminkin, että tämmöinen suuri naisarmeija tulee nousemaan Suomessa. Ja eilen, ei se ollutkaan eilen, mutta en nyt muista päivää. Se oli varmaan heti seuraava päivä, kun mä kotiudun sieltä Joensuusta, että olisiko se sitten ollut lauantai. Joo, ei se eilen tosiaan ollut, siitä nyt on jo monta päivää sitä lauantaista. Kyllä. Joo, niin siinä sitten yhtäkkiä se on jännä, että mulla on nämä kaikki sotataistot jostain kumman syystä niin tapahtuu tuolla mun vessassa ja siinä suihkutilassa. Mulla on semmoinen aika iso vessa ja semmoinen suihkutila siinä, että sitä nyt voisi sanoa vähän niin kuin joku kodin hoitohuoneeksi. Että siellä on suihku ja vessa ja pesukonetta ja se on aika iso tila. Ja jostain kumman syystä ne mun sodat melkein on niin kuin useasti siellä. Ja sitten vihollinenkin niinku huomaa ja ottaa aina sen hetken, kun mä oon sitten justilla menossa suihkuun tai jotain tällaista, että just silloin sitten, kun sä oot niinku ilkialasti siinä, niin sit pitäisi ruveta sotimaan. Ja kyllä se osaa niinku ajan katsoa ja mä jossain kysyinkin yhdessä tilanteessa, kun taas sanottiin, että nyt taas hyökkäyksiä tulee ja olisi pitänyt ruveta sotajalkaan nousemaan ja vastustaa tätä hyökkäystä. Ja mä kysyin sitten, että enkä mä voi edes suihkussa käydä. Että pitääkö mun nyt kerta kaikkiaan tässä heti ja nyt ruveta sitten rukoilemaan. Niin mulle vaan sanottiin, että katso eteesi. Ja mä ajattelin, että no joo, on mun pakko kyllä sitten. Ei auta mikään. Ja joo, no se oli semmoinen sotajalka sitten taas, että on tää niinku aika hurjaa kyllä, että välillä huvittavaakin jopa, että minkälaisessa tilanteessa niin kuin vihollinen hyökkää, niin on se aika ovela kyllä, että ei tässä niin kuin vihollisen juonia niin kuin aliarvioida, että kyllähän se on tuhansien juonien mestari. Ja sehän tulee ihan oikeasti kenen uskovan kautta tahansa myöskin voi hyökätä, että mä oon nyt tässä jo saanut sitä kokea, että olipa kuinka niin kuin usko ja pyhä ihminen, niin se hyökkäys voi tulla ihan kenen kautta tahansa. Et mä joudun nyt joka päivä julistaa verensuojaa sitten kaikkiin mun ihmissuhteisiin myöskin ja kaikkiin Facebook-alustoihin ja WhatsApp ja Signali ja niin kuin ihan nämä kaikki alustat, että kun vihollinen voi hyökätä sieltä ihan mitä kautta tahansa. Niin mä oon nyt ruvennut julistaa verensuojaa WhatsAppiin ja Signaliin ja Facebookiin ja Messengeriin ja kaikkiin puheluihin, kaikkiin viestintäalustoihin ja tosiaan niin mun läheisteni ylle ja taloni ylle ja kissojeni ylle ja auton ylle ja omaisuuteni ylle ja siis rahojen ylle ja kaikkea tällaista. Siis hirveän tarkasti mä haluan suojata sitä omaa reviiriä sitten koska mä tiedän, että vihollinen voi hyökätä niin kuin näistä asioista ihan mihin tahansa ja häiritä sitten, mutta nyt se on tullut ihmissuhteiden kautta, on hyökännyt kaikista pahiten sitten. Ja myöskin tuolta Facebookista on tullut ja sitten näistä viestintäalustoista on hyökännyt ja milloin milläkin tavalla. No, tämä ei ollut aihe, vaan tämä oli nimenomaan nyt tämä naisarmeijan nousu. Ja mulle tuli sitten siinä, mua kehotettiin siinä nousemaan vartiotorniin. Ja mä nousin sitten siinä rukoilemaan. Ja mä näin siinä niin kuin ikään kuin Nehemian silmin mä näin sen tilanteen, että nyt kun näitä
niin kuin näitä muureja korjataan tässä maassa, niin kuin Nehemia korjas sitten niitä särjettyjä ja maahan rikottuja muureja ja portteja. Niin, ja sitten kun se rakennustyö aloitettiin siinä, niin sinnehän tuli nämä kaikki Sanballatit ja Tobiat ja heidän sitten kumppaninsa niin kuin tuli häiritsemään sinne ja piirittämään. Kaikin tavoin tuli häiritsemään siis sinne ja kaikenlaista valhetta levittämään. Mutta nyt mä näin tämmöisen sitten, että minkälainen tilanne oli sitten niin kuin Suomen hengellisten muurien niin kuin ympärillä, kun rakentajat siellä rakensi. Ja mä olin siellä vartiotornissa sitten. Niin mä näin niin kuin siitä, niin kuin, ja mulle sanottiin koko ajan toistamisen, että piiritys, nyt on piiritys. Että nyt sitä niin kuin muuria piiritetään. Ja mä näin sitten hengessä, että siellä oli iso porukka. Vihollisen porukka oli siellä niin kuin nousemassa niin kuin vastustamaan tätä muurin rakennustyötä. Ja mä nousin niin kuin vastapiiritykseen siinä. Jumalan henki nosti mut jälleen, ja puhui mun kautta, rukoili mun kautta, julisti mun kautta koko ajan, että itsellä ei siinä paljon mitään osa-aika-arpaa ole, ei todellakaan. Lihassahan tämmöisiä rukouksia ja julistuksia ei tehdä, eikä tämmöisiä kykene näkemään muuta kuin hengen silmin. Eli kaikki on Jumalan vaikuttamaa ja Jumalan armoa alusta loppuun asti. Ja tosiaan niin mä aloin sitten niin kuin käskyttämään näitä vihollisia, että pois sieltä niin kuin häiritsemästä, että kehtaattekin tulla tänne häiritsemään, että niin kuin antakaa nyt jatkuu rauhassa tämän rakennustyön ja tosiaan vastustin Jeesuksen Kristuksen väkevässä nimessä. Mä nuhtelin näitä piirittäjiä ja käskin niitä väistymään ja käskin ja julistin, että piiritys nyt hajaantuu Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja mä koin, että mun täytyy lähteä niin sanotusti vastapiiritykseen. Ja mä aloin nostattaa sitten niin kuin vastapiiritykseen. Ja sitten niin kuin mä koin, että Deporat nousee. Että nyt nousee niin kuin Jumalan naisprofeetat. Että ne nousee vastustaan tätä muurin rakennustyön häirintää. Joo, sitten mä aloin siinä niin kuin valtavasti nostattaakin näitä Deporia, että nouskaa Jeesuksen Kristuksen nimessä, että nyt on Deporien aika nousta. Ja mä näinkin, kun ne nousi. Ne nousi ja ne alkoi taistelemaan ja ne todellakin nousi. Deporat nousee tässä maassa. Todellakin nousee. Aamen, halleluja. Ja sitten niin, mä näin, että mulle tuli tämmöiset sanat, että niin kuin erityisesti nyt itänurkka, että kun mä olin niin kuin sen piirityksen tavallaan siinä jo saanut hallintaa sen, mikä oli vähän niin kuin joka puolellakin, tai se iso joukko, minkä mä näin siinä niin kuin mun edessä kohdalla, missä mä ikään kuin olin siinä sitä muuria, niin siihen eteen oli tullut se porukka. Mutta sitten mulle ilmoitettiin, että nyt itänurkka. Ei itäportti, vaan nurkka siinä muurissa. Että siellä on jotain hämminkiä nyt. Ja mä niin kuin jotenkin hengessä käännyin sitten itäänpäin siinä vessassa, kun siellähän mä tämän taistelun tein, niin mä käännyin itäänpäin ja sinne itänurkkaan päin. Ja osoitin sinne sormella, että Jeesuksen Kristuksen nimessä, että sinne itänurkkaan nyt niin kuin piirittäjiä vastapiiri. Mä julistan vastapiirityksen sinne itänurkkaan. Väistykää Jeesuksen nimessä, saatana, sieltä itänurkasta. Kaikki häiritsijät, häiriöhenget Jeesuksen Kristuksen, jossa väistykää ja että kehtaattekin tulla ja näin ja häiritsemään tätä Jumalan rakennustyön rauhaa. Ja mun piti julistaa rakentajille rauhaa, rakennusrauhaa ja sitten todellakin siinä itänurkankin kohdalla mä koin läpimurto tuli siinä ja mä uskon, että Itä-Suomen profeetat varmasti hoiteli sitten tämän itänurkkahyökkäyksen. Et uskon näin, että jos ei tämä vielä hengessä tapahtunut, niin se tulee tapahtumaan. En tiedä sitä sitten, tapahtuuko tämä ikään kuin samanaikaisesti sitten, että kun mä niin kuin koin näin ja sitten siinä sodassa sitten nousi nämä Deporat ja ne Itä-Suomen profeetat sitten hoiteli sen itänurkan
En tiedä, että nostattiko Jumala samanaikaisesti nämä Itä-Suomen profeetat. Sitä mä en voi niin kuin sanoa täydellä varmuudella, että miten se sitten tapahtuu. Mutta ei se ole mun tehtävä tietääkään sitä. Jumala nämä asiat sitten hoitaa ja sitten joskus kuullaan ehkä todistuksia näistä asioista, että mitä tapahtuu. Joo, tämä oli nyt sitten tämä Debora-aihe tosiaan ja sitten kyllä se kuvaa todella hyvin niin kuin tätä aikaa, että vuonna 2026 niin kyllä tämä vallankumous nyt todellakin tapahtuu tässä maassa. Jumalan vallankumous tapahtuu tässä maassa ja Deborat nousee. Naisprofeetat nousee tässä maassa. Se on vaan näin ja se on hyväksyttävä, että naisia nousee profeetoiksi ja ei ole yhtään miehiä huonompia. Niin oli vanhan liiton aikaankin. Oli Debora ja oli tosiaan Esteri ei ollut profeetta, mutta hän oli myöskin Jumalan valittu nainen vapauttamaan Israelin kansa. Ja sitten oli esimerkiksi profeetta Mirjam, joka nostatti sitten tämän ylistyksen sen jälkeen, kun oli menty sitten tämän meren poikki. Niin profeetta Mirjam nostatti sen ylistyslaulun siinä. Ja sitten Uuden liiton puolella mainitaan profeetta Hanna profeetta. Eli kyllä heitä on sekä vanha että Uuden liiton puolella mainittu profeettoja, naisprofeettoja. Ja tosiaan niin vielä piti tästä sanoa tästä mun rukouksesta, mitä mä koin siinä myöskin, niin oli se, että sen jälkeen kun se voitto tuli siinä, niin mun kehotettiin niin kuin nostattamaan ylistyslaulu ja mun piti niin kuin nostattaa siinä niin kuin myöskin ylistäjiä, että nyt nostattakaa niin kuin kiitos ja ylistyslaulu meidän Jumalalle ja se oli niin valtava, mulla oli niin kuin kädet aivan levällään ja mä katsoin suoraan sinne niin kuin kohti ylös niin kuin kattoa ja mä niin kuin levitin käteni, että kun mä rakastan Herra sua niin paljon, mä niin kuin antaudun aivan kokonaan, että mä rakastan sua niin paljon ja sitä on niin vaikea kuvata, että kun se mun henki rakasti niin paljon. Että mä en lihassa, eihän mä lihassa rakasta, mun henki rakastaa häntä valtavasti ja Jeesusta Kristusta rakastaa. Niin se siinä tuli kyllä sitten siinä päätteeksi semmoinen valtava ilo ja rakkaus ja ilo ja ylistys ja pitkän aikaa siinä ylistelin sitten vielä Herraa kädet kohti kattoa ja aivan tosiaan kädet levällään siellä olin antautuneena hänelle ja koin sitten taas sen jälkeen niin hyökkäyksiä ja ei se mikään ihme, tässähän ollaan koko ajan nyt sodassa, että näitä tulee ja en mä sitä yhtään ihmettele, että näitä tulee ihan jatkuvalla syötöllä ja joka päivä melkein täällä kotona niin on ollut niin kuin, on ollut kyllä yhtä ja toista niin kuin sotajalkaa, että on pitänyt vastustaa vihollista tai sitten mä oon ollut ikään kuin hyökkäämässä, totta kai sieltä sitten, kun mä olen hyökännyt, niin sitten sieltä vihollinen tulee takaisin ja antaa takaisin turpiin, että se ei ole vaan kestettävä sitten, mutta kun se otetaan vastaan niin kuin niillä hengen sota-aseilla, että se uskon kiljuun, sillä sammutetaan kaikki pahanpalavat nuolet ja ei oteta niitä vastaan Jeesuksen nimessä, että ne ei ala tulla tonne mun omaan mieleen ja mun henkeen tai ruumiiseen niin kuin tekemään sitä hirveätä mielen turbulenssia sinne. Et kun mä en ota vastaan ja sitten mä lyön vielä hengen miekalla päälle, niin sillä se tainnutetaan se henkivalta, mikä sieltä vastaan tulee. Ja jostain syystä, kun mä kirjoittelinkin siitä hylkäämisen hengestä, että kun se on nyt niin kuin kaikista pahiten hyökkäily mun päälle, niin mä siitä vielä nyt sain lisäilmestystä siitä hylkäämisen hengestäkin, että itse asiassa se on vaan erittäin vahva henkivalta. Ja se toimi jo sitten siellä, kun käärme tuli pettämään Eevan ja Aadamin jo siellä Edenissä. Niin siellähän oli tämä elämänpuu
Ja sitten oli tämä hyvän ja pahan tiedon puu, josta Jumala oli sanonut, että siitä ette saa syödä. Ja sitten käärme tuli pettämään ja siinähän tapahtui nimenomaan hylkääminen. Eli he hylkäs tämän elämän puun ja otti vastaan sitten hedelmiä, maisteli niitä hyvän ja pahan tiedon puun hedelmiä. Et siinäkin tapahtui tämä hylkääminen. He hylkäs sen Jumalan niin kuin neuvon siinä ja kiellon, että siitä ei saa syödä. He hylkäsivät sen. Eli hylkäämisen henki oli jo silloin siellä niin kuin vahvana ja sen jälkeen sitten Jumala joutui heidät hylkäämään sitten ja ajamaan ulos sieltä Edenistä. Sen jälkeen sitten, ettei he nyt sitten vielä tämmöisinä menisi haukkaamaan siitä elämänpuusta ja eläisi ikuisesti, niin joutui sitten Herra ajamaan heidät ulos sieltä Edenistä tosiaan. Mutta he teki itse sen valinnan, että he hylkäsivät elämänpuun. Niin sen takia mä puhun tästä hylkäämisen hengestä paljon, koska tämä on todellakin se, mitä Herra minulle näytti, niin se on niin kuin pelko ja monet muutkin henkivallat on nimenomaan tai hylkäämisen hengen niin kuin alaisuudessa. Eli hylkäämisen henki on hyvin voimakas henkivalta. Tietysti, jos joku ihminen nyt kokee, että se on toisin, niin en mä lähde tästä asiasta väittelemään, mutta tämä oli se, mitä Herra mulle näytti myöskin nyt tästä suhteessa elämän puuhun ja hyvän ja pahan tiedon puuhunkin, että se käärme oli siellä jo sitten ja tämä hylkääminen tapahtui siellä jo. Joo. No joo, sitten mä voisin sitten vielä tuossa seuraavassa 3. videossa kertoa sitten erikseen sitten seuraavan asian, niin mä en sitten tee tästä tämän pitempää videota. Tää liittyy nyt sitten näihin Deborien nousuun. No niin, siunausta päivää. Moi!